Meille hakiessani ei tarvitse todellakaan tietää, mitä kemian tekniikka tarkoittaa. En mäkään tiennyt. Mutta ekan vuonna pääsee kokeilemaan kaiken näköistä ja siinä se nopeasti aukeaa. Riittää, että kemia kiinnostaa. Opiskelu ei kuitenkaan ole täällä pelkkää kemiaa, vaan me yhdistetään siihen myös tekniikkaa. Eli me toidaan kemia käytännön sovelluksiin, kuten prosessiteollisuuteen tai vaikka uusiin materiaaleihin. Kemian tekniikan opiskeluun kuuluu myöskin tosi paljon mielenkiintoisia labratöitä. Me ollaan esimerkiksi selvitetty rautatabletin rautapitoisuutta ja solu- ja molekyylibiologian kurssilla tutkittu erilaisia solukalvoja, mikä on ollut mun mielestä tosi mielenkiintoista. Ja opiskelu täällä ei ole tietenkään pelkkää labrassa olemista, vaan päänevaineista riippuen tarjolla muun muassa prosessien suunnitteluun, puujalostusta, projektikursseja ja jopa ekologisten design-tuotteiden suunnittelua. Ollaan nyt täällä P-huoneella. Tämä on kemmalaisten yhteinen olohuone ja tänne voi tulla ihan vaan hengailemaan, juomaan kahvia, pelaa pleikkaria, ihan mitä vaan. Prosessiteekkarit järjestää kemmalaisille kaikkia tapahtumia ympäri vuoden. Meillä on esimerkiksi yritysvierailuja ja kaikkia siistejä bileitä. Kemmalla aloittaa vuosittain yli 200 uutta opiskelijat, kaikille kyllä löytyy kavereita. Jep. Täällä kampuksella on myös tosi hyvä yhteishenki ja tosi moni meistä asuukin täällä. Sivuaineen voi valita meillä tosi vapaasti. Aallossa on kiva, kun täällä yhdistyy teknillinen, kauppis ja taide ja suunnittelu, niin vaihtoehtoja kyllä riittää. Mä ajattelin itse ottaa tuotantotalouden sivuaineeksi, koska mä halusin teknillisen sivuaineen, mutta kuitenkin vähän yhdistää siihen sitä taloutta. Ja kemian tekniikkaa opiskellessa on myös loistavia mahdollisuuksia lähteä vaihtoon. Meillä suosituimpia kohteita on muun muassa Saksa, Singapore ja Australia, ja mä oon itse meidän lähteä Australiaan. Kemian teollisuus on Suomen suurimpia vientialoja, ja täältä työllistyykin monipuolisesti erilaisiin yrityksiin, tutkimuslaitoksiin ja julkiselle puolelle. Lähes kaikki meitä valmistuneet työllistyy oman alan töihin. Meillä opinnoissa painotetaan tosi paljon kestävää kehitystä. Ja se on tosi tärkeää, sillä kemian tekniikan osaamisella voidaan ratkoa tulevaisuuden ongelmia. Esimerkiksi miten voidaan kehittää biomuoveja tai tehokkaampia akkuja.